Hei, olen Sanna Hämäläinen, 47-vuotias maa- ja metsätalousyrittäjä Savonlinnasta. Olemme viljelleet puolisoni kotitilaa vuodesta 2002. Päätuotantosuuntamme ovat maidon tuotanto ja metsätalous. Meillä on myös 4 aikuista lasta. Koulutukseltani olen agrologi YAMK. Opinnäytetyössäni tutkin maaseutuyritysten kehittämistä työhyvinvoinnin kannalta. Yrittäjien hyvinvointi onkin minulle tärkeää ja tästä syystä olen myös mukana Välitä viljelijä-verkostossa ja olen myös Melan valtuuskunnan jäsen. Tuotamme maitoa 1 robotin pihatossa. Haemme tuotantoon kannattavuutta eläinten hyvinvoinnin ja kestävyyden sekä niiden tuotoksen kautta. Samat arvot ovat mukana myös viljelyssä ja koemme, että luonnon monimuotoisuus ja ympäristöstä huolehtiminen tuo myös viljelyyn kannattavuutta. Koska järjestössä ei edusteta vain omaa tuotantosuuntaa tai aluetta, on tärkeää, että verkostot muihin tuotantosuuntiin ovat kunnossa. Koenkin, että omalla kohdallani näin on ja tarvittaessa saan tietoa ja kokemuksia ympäri Suomea. Kuten monella muullakin, myös minulla järjestöura on alkanut nuorista tuottajista. Olen toiminut tuottajayhdistyksen sihteerinä Itä- ja Keski-Suomen valiokunnissa, liiton johtokunnassa jäsenenä ja puheenjohtajana sekä MTK:n valtuuskunnassa jäsenenä ja ensimmäisenä varapuheenjohtajana. Yksi vahvuuksistani on, että olen nähnyt järjestötoimintaa monelta tasolta ja toimin edelleen aktiivisesti yhdistystasolla. Yhdistyksen ja liiton toiminnassa olen päässyt tekemään vahvaa yhteistyötä MHY Etelä-Savon kanssa. Tästä hyvänä esimerkkinä on Savonlinnan maa- ja metsätalouspäivä alueen 4-luokkalaisille ja tämän vuoden materiaaliprojekti, jossa teemme oppimateriaalia koululaisille. MTK on jäseniään varten, ja koska alan haasteet eivät ole loppumassa, heitä on kuunneltava tarkasti. Koen olevani hyvä kuuntelemaan ja helposti lähestyttävä. Jos lupaan viedä jotain asiaa eteenpäin, teen sen eteen kaiken minkä voin. Järjestöllä on edessään monia haasteita. Miten varmistetaan alan tulevaisuus byrokratian kasvaessa ja ilmaston muuttuessa? Mistä löydetään tekijöitä pellolle, metsiin ja järjestötoimintaan? Miten maa- ja metsätalousyrittäjät saadaan aidosti syytetyn penkiltä ratkaisijan paikalle? Kaikkien kysymysten ytimessä on alan kannattavuus. Ilman sitä ei pystytä toteuttamaan tulevaisuuden haasteita. Olen kokenut järjestötyön omakseni ja nähnyt sitä monesta eri kulmasta. Olen valmis rakentamaan järjestöä entistä paremmaksi ja tekemään töitä sen eteen, että kannattavaa ruoantuotantoa ja metsätaloutta on myös tulevaisuudessa koko Suomessa. Lainaan liittomme aikaisempaa toiminnanjohtajaa. Edunvalvonnan kieliopissa on vain yksi persoonapronomini, ja se on monikon ensimmäinen persoona, me. Yhdessä saamme vietyä asioita paremmin eteenpäin, aina kuntatasolta Brysseliin asti. Tämän eteen olen valmis tekemään töitä.